Varmaan paras pulla mitä on syönyt. 5/5. Ja siinä on seuraava ruoka. Järkyttävän hyvä. Yksi parhaista mitä on ikinä syönyt. Morjesta. Nyt ollaan Virossa ja tänään testataan Tallinnan joulutorin herkut. Sitten ei muuta kuin... Hello. One Belgian waffle with caramel topping. And traditional glögg. Yksi. Yksi waffle ja yksi glöggi. Kyllä. Maistelu alkaa glögillä ja jollain vohvelilla, niin otetaan nyt ensin raapasu. Lämmintä. Eli ensimmäisenä tämmöiset vohvelit. Ja tarkoitus on laittaa sitten tier-listi näistä, että mikä on paras herkku ja mikä sitten huonoin. Mutta tää nyt menee ykkösiksi, kun tää on ensimmäinen, vaikka ei ole vielä maistettu. No sitten testataan. Aika perus vohveli. Ehkä vähän semmonen kuivahko, mutta ei tästä oikein muuta osaa sanoa. 1/5. Ei oo kovin kummonen, mutta on se ihan karkin makuusta tuo päällinen. Mä sanon kans 1/5. En ostais uudestaan. Mutta menee tässä vaiheessa kärkeen, koska ei oo syöty vielä muuta. Mut seuraava on hyvä. Mutta totta kai syödään kaikki. Ja glögin arvosana on 3/5. Tää on hyvä. Mutta Yllättävän hyvä. Mutta vähän voisi olla pikkasen makua enemmän. Mausteisempi. Seuraavaksi mennään testaamaan jotakin pullaa ja pitäisi olla hemmetin hyvä, että nyt on odotukset korkealla. Joo, TikTokista on katsottu. Se on tässä. Hyvät naiset ja herrat, nyt meillä saattaa olla käsillä kanelipullien mersu. Tai käsissämme. On me saattais. Repääs. Niistä on niin pehmeitä. Ja lämmintäkin vielä. Siis tää on kyllä niinku pakko antaa 5/5. Sama. Varmaan paras pulla mitä on syönyt, niin tälleen kevyesti tähän toiseksi tämmönen, niin nyt on tierlisti, tää on ykkösenä ja sitten se vohveli kakkosena, mutta me luulen, että tätä paikkaa on vaikea, tän ykköspaikkaa on vaikea uhata. One of this and one of this. Niissä ei varmaan hirveätä eroa, olisiko vaan tommonen valke. Niin. Caramel sauce or chocolate. Pitäisikö vielä tommonen piparkakkuvohveli? Joo. Vai, ootapas, onks tässä niin kuin kondensoitu maitoa ja tässä on... Tässä ei ole mitään, tässä on vaan waffle. No niin, nyt löytyi herkkuja. Nyt on testissä tommonen vohveli, missä on tuo lämmitetty ja siellä on sisällä jotakin omenahilloa. Sitten on tämmönen vohveli, missä on kondensoitu maitotäyte. Ja sitten oli tämmönen tikkari, missä oli... Mitä tuossa tikkarissa oli? Tuorejuustokeksi. Se on semmonen kakkutikkari. Joku kakkutikkari, niin aloitetaan tosta. Ei kai siinä muuta kuin tosta vaan päästä. On oikeesti lämmintä. No siis niinku äskettäisen vohvelikokemuksen jälkeen, niin tää on niinku huomattavasti parempi, että olisiko 3/5. Eli tää menee nyt niinku toiseksi tierlistillä. No, maistat. Ei sano mitään. Nielasitko kielen? Tääkin on vähän mauton ehkä mun mielestä. No on se vähän mauton, mutta on parempi kuin se edellinen. Se oli kuiva ja vielä mauttomampi. Että
Tää saa 2/5. Ei tuoksu millekään. Tää on ehkä vähän... Ei oo niin kovat odotukset, kun on vähän tommonen kuivahko, mutta voi sopia mulle, kun on kuivahko syöjäkin. Mä en saanut sitä täytettä siitä, mutta tää on vähän parempi mun mielestä. Tää on vähän positiivinen yllätys sinällä, että vaikka on tämmöstä kovaa. Joo, tää on parempi kuin tuo äskeinen. Niin on. Okei, siis tää kondensoitu maito on, niinku, toimii hyvin, niin sanoisin, että no tää on 3,5/5. Eli nyt tää menee toiseksi sen kanelipullen jälkeen. Sitten on se tuo omenavohveli ja sitten on se mitä syötiin ekaa. Mäkin sanoin, että 3,5/5. Mut siis kokeilehan, sait siis tää... En. On hyvä tuo maito. Ja räkää valuu, mutta kuuluu asiaan. Sitten 5. tuotteen kimppuun. Multa saa 4/5. No, tää on ainakin makeeta. Siksi se varmaan saa multa. Eli tää menee sulla toiseksi. Tätä on ehkä se 3,5. Mä sanoisin, että 3,5. 4 ei ole vielä tullut. Joo, tää menee itellä niinku sen äskeisen vohvelin jälkeen, eli 3. sijalle. Ohittaa kuitenkin se omenavohvelin, mutta eli mitäs tää nyt sitten ois? Jossain 3,5/5 hujakoilla. Ei tarvii olla yksin täälläkään, että eilen aukesi tuo joulutori, nyt on siis 22. päivä marraskuuta. Ja keli on 5/5. Ja seura myös. Välillä pitää juodakin jotakin. Otetaan perusvarma Pepe Make. Seuraavaksi tonne syömään joku patonki. Taas TikTokista pongattu. Nyt ollaan jo vähän matkan päässä tuosta joulutorista, mutta menee samaan konkurssiin. Hei, Piroherkkuja tääkin on. Vaikka ei olekaan ihan joulutorilla. Tätä ei voi ottaa tonne kyllä. Oli vissiin TikTokissa kehuttu tätä. Ja siinä on seuraava ruoka. Eli tuo oli joku possu, sämpylä, valkosipuli, majoneesi ja sitten nää oli mitä näissä oli? Mac and cheese tryffelipalloja 3 kappaletta, niin näitä nyt vähän on vaikea ehkä noiden makeitten kanssa verrata, mutta verrataan silti. Aloitetaan tästä. Eli tryffelipallo, mac and cheese. Täällä sisällä on niinku tätä settiä. Joo, on kyllä. Hyvä. No siis, On hyvä. mitähän tähän nyt sanois? Varmaan 4,5/5. Mut kiva saada suolasta välissä. Eli tää nyt varmaan menisi siihen niinku pullan jälkeen, mutta näitä on vähän vaikea verrata. Mut jos on pakko, niin toiseksi listalla pullan jälkeen. Mutta se on nyt ehkä mielenkiintoinen, että meneekö tuo patonki tai tuo sandwichi niin tämän edelle. Joo, mä sanon 4/5. Tää maksoi 10 ja nää taisi olla 5 €. Sitten tämän kimppu. Joo. No kyllä mulla on aika selvä, että tää menee niinku 3. Eli tää niinku, nää mac and cheese ballsit voittaa tämän. On tääkin hyvä, mutta tää on ehkä niinku joku 3,5/5. Mä sanon tällekin 4/5. Hyvä on. Kaikissa tuolla Kituusissa, niin palataan sitten vielä tossa illalla niin tohon joulutorille ja katsotaan, että miltä se näyttää. Ja
katsotaan, että mitä keksii siitä vielä jotakin pientä syömistä, mutta onhan tässä tullut jo syöty. Mutta palataanpa sitten pimeällä. Se on voimalaji tuo tölkinaukos. On laitettu vähän parempaa päälle ja lähdetään syömään. Sieltä otetaan viimeiset ruoka-arvostelut. Mikä se oli ravintola Controvento. Mutta ennen sitä glögilista saa jatkoa. Eli nyt testataan glönkerö, vai miten se sanotaan. Eli glögilonkero. Ja nythän niinku vertailupohjana on se ihan perus alkoholiton glögi, mitä tuolla torilla juotiin. Niin katsotaan nyt, että onko tää parempaa vai huonompaa. En oo ikinä ennen maistanut. Glögille tuoksu. Aika tasoihin menee se ihan normaalin kanssa. Joo. Voisin ostaa uudestaankin, jos enemmän alkoholia. No niin, nyt on testissä tommosia tryffelipalloja kookos ja Baileys mauissa. Maista se. Eli Baileys eka. Se on tommoista yhtenäistä massaa. Ihan hyvä. Ei liikaa maistu myöskään se niinku likööri, vaan on ihan silleen makea. Joo, tää on kyllä hyvä. Tää alkaa vaikeutumaan tää näitten niinku listaaminen, mutta me aloitetaan siihen leivän jälkeen. Eli onko se nyt 4 sitten? Kyllä. Multa toi saa 4,5/5. Tuo on kyllä hyvä. En usko, että kookos on parempi, koska en ole niin kookoksen ystävä. Viisi kautta 5. Kyllä itse tykkäsin enemmän tosta Baileysista. Yllättävää, mutta Tää menee jopa sen vohvelin taakse, missä oli sitä kondensoitua maitoa, niin tää menee sen taakse. mä oon kookoksen ystävä. Onhan tää nyt siis hyvää tietenkin, mutta kun pakko on johonkin järjestykseen laittaa. Sitten onkin taas glögiä vuorossa ja nyt on omena kurpitsa glögi. Katsotaan mihin menee, nyt on siis 3. glögi. Niin. No joo, kyllä mulla niinku, jos nyt järjestys on pakko laittaa, niin ykkösenä on ihan se normaali. Sitten on se lonkeroglögi ja tää on 3. Susanna on samaa mieltä. No niin, nyt on syöty. Eiköhän nyt tuolla kuvata, kun tommonen hieno ravintola, niin ei nyt siellä aleta kuvaamaan, mutta nyt on pakko sanoa, että meni kyllä niinku kärkeen tuo 5/5 pizza. Ja menee sen pullankin edelle. Ruoka oli hyvää. Mä sanoisin, että toi oli 3,5/5, koska kyllä jotkut noi makeet herkut meni sen ohi. Mutta hyvä oli. Tryffeli on aina hyvä. Ja siis tuossa pizzassa oli jotakin niinku tryffelisalamia ja tryffeliöljyä ja parmesaanijuustoa niin, ja kaikkea muutakin, mutta ainakin noita niin oli niinku siis järkyttävän hyvä. Yksi parhaista, mitä on ikinä syönyt.
niin pakko se on laittaa kärkeen, niin vaikka oli parasta pullaakin mitä on syönyt. Eli hyvä päivä siinä mielessä, että niinku todella hyviä ruokia kyllä tuli syötyä. Se alkaisi olemaan tämän päivän syömiset paketissa. Kiitos jos katsoit videon tänne asti. Tykkäät tästä videosta, jos tykkäät ruuasta. Sen pituinen se. Morjes!